Jos etsit alkuperäistä, ensimmäiset kattotiilet valmistettiin savesta. Ymmärrettävää kyllä, muut kattomateriaalit yrittävät edelleen jäljitellä perinteisen savitiilikaton ulkonäköä. Savikattotiilet sopivat yhtä hyvin vanhoihin kuin uusiinkin rakennuksiin, niin maalle kuin kaupunkiympäristöönkin. Savitiilen edut kattomateriaalina nähtiin jo antiikin aikana. Pohjoismaihin savikattotiilet löysivät tiensä vasta 1100-luvulla. Silloin vain kaikkein rikkaimmilla oli varaa tiilikattoon. Luostarilaitos, kirkot ja Hansakaupan kasvattama kaupunkien vauras porvaristo kasvattivat kysyntää, ja savikattotiiliä alettiin valmistaa jopa vientiin. Pohjimmiltaan savitiili on luonnontuote, ja raaka-aineen valinta on avain menestykseen. Monierin käyttämä savi sopii täydellisesti tarkoitukseensa. Korkealuokkaisen tiilen valmistukseen ilman lisäaineita. Tiili on tehty vain ja ainoastaan poltetusta savesta. Koska savitiili on luonnon materiaalia, se tekee katosta ilmeikkään ja elävän näköisen. Sen vuoksi monet pitävät savitiilikattoa hyvin kauniina. Savitiilikatto ei haalistu, ruostu tai päästä väriä, kuten monet muut katemateriaalit saattavat tehdä. Savitiilimateriaalin etu on siinä, että se ei hajoa eikä murene, vaan säilyttää toimivuutensa erittäin kauan. Myös pinta pysyy muuttumattomana ja kauniina. Sen vuoksi tiilellä on käytännöllisesti katsoen rajoittamaton elinikä. Monierilla on laajin kattotiilien ja kattotarvikkeiden valikoima, ja kaikki tuotteemme ovat korkealaatuisia. Monierin savikattotiilet tunnetaan. Wittinge, Granat, Nortegel, Turmalin, Nova. Valikoimassa on niin perinteisiä yksikouruisia kuin kaksikouruisiakin savitiiliä, moderneja laattakattotiiliä, ylellisiä lasitettuja tai käsin tehtyjä savitiiliä. Savikattotiiliä on siis joka lähtöön. Kattotiilet ja kaikki kattoprojektiin tarvittava toimitetaan aina yhdessä paketissa. Kattotiilet, aluskate, kiinnikkeet, tiivisteet, läpiviennit ja kattoturvatuotteet. Kaikki, mikä tekee katostasi täydellisen. Tarvitsetpa millaisen katon tahansa, meiltä löytyy kattotiili, joka tekee katollesi oikeutta. Olipa sitten kyseessä katon kunnostaminen tai kokonaan uusi katto. Voit valita haluamasi kattotiilet ja toimitamme ne aina katolle asti. Saat myös asiantuntija-apua, jos haluat neuvoa tai apua katon asennuksessa. Asiantuntemuksemme ja osaavien katon asentajiemme verkosto on aina käytettävissä.